haaste numero 6 olisi tarjolla. Ja tähän tarvitaan hyppynarua, sillä me tehdään 500 kappaletta X-hyppyä hyppynarulla. Ja 11 on tässä keskeltä sivulle. Tässä leveässä asennossa katsokaa, että polvet ei mene liikaa varpaiden yli ja että polvi ja varpaiden linja on aika lailla suorassa, että voi vähän laittaa varpaita ulospäin. Ja mielellään aika matalalle sitten tässä asennossa. Se on hyppynarulla vähän haastavampaa kuin normaali X.